Parduk A35XL. Retkiluistimen teroitus. Varmista, että virtakytkin on asetettu off-asentoon. Kytke virtajohto pistorasiaan sekä muuntajan tasavirtaliitin teroituskoneeseen. Varmista, että laitteeseen on asennettu 60 mm halkaisijaltaan oleva flat-teroituslaikka. Muista käyttää henkilökohtaisia suojaimia käyttöohjeen mukaisesti. Aseta imurisuutin paikalleen ja kytke imuri. Aseta luistin pitimeensä, kantapää oikealle. Käytä oikean korkeuden löytämiseksi kantapääohjuria. Varmista, ettei luistimen runko-osat pääse osumaan pitimen runkoon. Kiristä luistimen pidin siten, ettei luistin pääse liikkumaan. Älä kiristä pidintä enempää kuin on tarpeen, jottei kiristyskahvan kierre vaurioidu. Poista kantapääohjuri. Käynnistä imuri. Käynnistä teroitus painamalla Start-nappia 1-5 kertaa. Yksi painallus vastaa aina yhtä edestakaista teroitussykliä. Laite käynnistyy ja luistin teroitetaan ennalta määrätyn syklimäärän mukaisesti. Liikesuuntaa voit halutessasi vaihtaa painamalla Start-nappia kesken teroituksen. Viimeisellä syklillä suuntaa ei voida enää vaihtaa nappia painamalla. Laitteen pysähdyttyä avaa luistimenpitimen leuat ja poista luistin. Lopuksi poista teroituspurse timanttiviivalla. Huomaa, että timanttilaikkojen kanssa ei tule koskaan käyttää teroitusvahoja tai öljyjä.